Tänään kuvataan taas uusi pakettisquad-jakso, ja samalla tämä on myöskin viimeinen paketti, mikä on Most Consistent Totsien aikalle. Kun tämä video tulee ulos, niin valiokunta siis on jo paketeissa, mutta tätä kuvattaa sinne ei ole vielä. Eli mä kuvan tätä perjantain kelloa vähän vajaa 5, eli noin 3 tuntia vielä mulle niin kuin paketeissa. Meillä on 100 K-packi storessa tallessa, ja mä vaan sen tein sitä pakettisquadia, ja katsotaan, että päkätäänkö Totsia tai mitään muutakaan hyvää. Eli lähdetään avaamaan sitä heti vaan kun toi store tosta noin. Päästään meitä sinne ja sitä ennen vielä luodaan vielä tyhjä tiimi, että saadaan sinne heti tuonne pelaajat nopeasti. Ja tässä sarjassa on nykyään myöskin se kapteenisääntö. Eli mä saan valita mun klubista niinku kapteeni tällä mun paketti jengille. Ja se niinku kapteeni pitää samasta liikasta, mistä tuon paketin niinku korkeanrittainen pelaaja on. Mutta tästä tapauksessa, jos mä päkkään Totsiin, niin sovitaan niin, että se on niinku siitä liikasta, mistä Tots on. Vaikka se on joku vaikka tyylin 89 vaikkapa, tai 88 vaikkapa Thiagoa, joku low-rated Tots, niin otetaan silleen, että se siitä Totsin liikasta, jos nyt tällainen skenaario sattuu tapahtumaan muutenkaan. Mutta luodaan tänne vaan uusi, eli Poku. Okei, no siinä on meidän tiimi. Tiimin nimi ja 100 K-packia uunistulos. Pistä peukut pystyyn, vaikka tätä on hyvää, toivottavasti ainakin. Sinistä flairia odotetaan, siellä on nyt kuitenkin niinku pari totsia, most consistent EFL-totsi saman aikaan paketissa, varsinkin EFL-totsi on aika helppo kuitenkin päkätä. Tosi mä pakannin, mä oon most consistentteja, mutta yleisesti jengi aika paljon EFL-totsia päkännyt, ja mulla se on tosi sittenkin se most consistent, että niinku mä oon voinut 2 guaranteed most consistent packia. Toisaalta oon päkännyt ihan normipäkästikin enemmän MC-tä kuin EFL, mutta kuitenkin tästä lähtee, please, sinistä flairia tai icon flairia, jotain hyvää settiä, katsotaan, ei ole Totsia valitettavasti, eikä ole ikoniaka, vaan ihan normi kultapelaaja, eli Mahrez, ei ole Mahrez, se on tää Brahimi, sori, elikkä Algeria, joo, maa meni oikein, mutta ei ole Mahrez, vaan Mahrezin maa joku kaveri Brahimi, no voi räkä, ei ollut tänään niin hyvä turvinta, mä odotin Totsia, niinku, en mä tiedä, jotenkin vaan, ois ollut kiva. Mut Brahimi, please, ois joku muu kasinolle vielä täällä. Ei oo. Eli se pitää olla sitten portugalikasta kapteeni. No, ei voi mitään. Ainakin vähän variaatio kapteenivalintaan, että yleensä... Tai en ole vielä kertaa aika portugalikasta valinnut. Elikkä Brahimia on Rashford, ja meillä on ihan jees. Kortti kyllä kieltämättä. 81, mut tupla 4 tähden high-low. Pitkä, hyvä pace ja näin edespäin. On Felipe Andersonin nopeita äijä, löytyy muutama kappalekin. Enjonsia, Garcia. Mitä mä valitsen Portugalin liigasta? Mä en tiedä, mutta joku pitää kuitenkin valita. Ja tosissaan 23 pelaajaa mahtuu tiimin, yksi on kapteeni. Niin tästä paketista pitää niinku 2 yhteensä tiimin ulkopuolelle. Ja ne 2 äijää, jotka ei mahdu mun jengiin ollenkaan, on. Otetaan tää championship-kaveri Bonatini ton transferista Seimen mun jengiin. Ja toinen on. Onko se sitten Inan vaikkapa 5-5 pace CM Galatasaraista? Ei taida olla turkiliiga kovinkaan relevantti tässä, joo ei. Eli Inan on toinen, joka ei mahdu jengiin. Eli mä sitten tänään loput sä tois ollut toi Chalhanoglu. En mä usko, että se on siltikään mitään käyttöä sillä linkillä, pienellä turkilinkillä. Mä heitän nää loput tähän jengiin, ja sitten kun se operaatio on tehty, niin palataan asiaan, ruvetaan valitsemaan meidän kapteeni ja muutenkin niin pistämään tätä squadia kasaan. No niin, ja nyt on sekavaihe tehty, eli sitten aletaan pistää tää tiimi oikeesti niin kokoon, eli ihan ekana tsekata, että mitä muuta löytyy Portugalin liigasta. Ei kyllä ihan hirveästi variaatiota löydy, mutta katsotaan se nyt kuitenkin. Ja tosiaan mä en niin kuin tässä aina ostaa kapteena, vaan se pitää olla niin kuin näistä, mitä mulla on. Eli löytyy Inform Suarez, on yksi vaihtoehto. Pereira, Felipe, Feisa, Martinsia, Abubakaria ja näin edespäin. Ja sitten onko Andre Depulissa jotain, mennäs low to high ja cold. Ja no mulla on Iker Casillas. Sen liiga SBC ja sitten on tää Foot Champions Inform Danilo. Muutama vaihtoehto kuitenkin. Onks mä mitään spanski topparia tai vastaavaa? Ei oo valitettavasti. Casillasta on aika vaikea linkata. Raul Garcia on espanjalainen kaveri, joo, mutta se on Cam. Ei oikein natsaa kovinkaan hyvin linkit kohdalleen. Mulla olisi veskana Viviano, okei. Mites sit se, ehkä se Suarez on fiksumpi. Casillas totta kai legendaarinen pelaaja, mutta Suarez saa hyvän linkin niinku Brahimiin. Musta tuntuu, että Suarez on meidän valinta tänään kapteeniksi, ainakin alustavasti. Mä voin vielä muuttaa sitä tässä vaiheessa, kun mä laitan niinku tavallaan tiimin lukkoon, mutta otetaan tää nyt kuitenkin tähän näin. Elikkä tää on kuitenkin ihan jees lappu, toi pace, shooting, dribbling, physical, kaikki aika vakuuttavia statseja. Ja näin. Joo, eli otetaan se ja Brahimi täältä, näin Brahimi kova driplaaja, 89 pace peräti. Ei virtaisi skillejä, sitäkin on puhuttu, tai moni on puhunut, että kun se ansaitsi sinne virtaisi skillit. Mä en oo kantaa sinne päin, en oo liikaa Brahimi-pelejä nähnyt, mutta ainakin dribbling on kyllä kova.
kova joo. Sitten, onks meillä jotain liikaa poikkeuksellisen paljon? Rashford olisi kiva, mutta tota, no, se on ongelma, että meillä on jo Brahimi vasemmalla. Löytyy Ahmed Musa, pari Schalken kaveria, Harit ja Konoplianka, okei. Okay. Olisi Bundesliga lisääkin tää Jorgensen. Joo, sit meillä on Niang ja on vähän Serie A-takin. Ja on sitten La Ligaakin. Tässä ei ole niinku selkeästi mitään yhtä liikaa kovinkaan helposti. Joo, tää ei ole mikään helpoin paketti, mutta pistetään kuitenkin Viviano maaliin, se on vissiin meidän ainoa, on meillä tossa Trapki-vaihtoehtona. Enemmän Viviano, jos tota noin, niin linkkeen poista ei ole hirveästi väliä. Tota, Paulinho, mä mietin, että olisiko sittenkin Brahimi fiksua laittaa RM-ksi ja sit Suarez tänne, koska sit tässä sulla on niinku RP-nä, ja meillä on muutenkin vasempia laitureita niinku enemmän, Rashfordia, tosi meillä on myöskin Felipe Anderson oikeelle. Ei oo helppo. Mä saisin myöskin Konopliankan tonne noin, sit tämän Bundesliga-hyökkääjän, tän, tai kaksikin vaihtoehtoa, Cordoba tai Jorgensen, miten ne vertautuu statsiensa puolesta, Cordoba on nopeampi ja fyysisempi, kuulostaa ehkä paremmalta, mutta se sekä kolme shooting vaan, alle 70 finishing hyökkääjälle, mutta toi pace ja strength ja aggression houkuttaa vähän, ja Jorgensen taas, pohjoismaista voimaa, pitkä kaveri, mutta ei kyllä, ehkä se on ennemmin Cordoba, en ole varma. Ja sitten mä kelasin niinku LBX tätä Prosinskia, joo. Enkä tiedä onko tää formation, mutta nyt näyttää ihan okolta tähän näin. Meillä olisi keskikentällä sit tosissaan se Enjonsi ja Karsia, jos ei parempaakaan löydy, joo. Ja sitten mitä? Mulla ei oo yhtään topparia. Sen kanssa mä oon vähän kusessa, että mulla ei oo yhtään topparia tässä jengissä. Mut ku, ei voi mitään, aina ei käy hyvä tuuri paketista, niinku, oh. Mitä mä laitan toppariksi? Oikeesti, en mä tiedä. Mä oon ihan kuutamalla, mikä sopisi toppariksi? Ei kukaan oikein. Tässä nyt on CDM Stepanenko, se olisi vaan kaksi kemillä. No, pitääkö siihen sitten tyytyä vai ei, vai olisiko Enjonsi meidän toinen toppari, jos me vaihdettais tähän tota, ei, Enjonsi takaisin toppariksi. Jos mä otettais tähän se, tää Harit, se olisi plus 4 kemistriä. Onko se sit tän näköinen jengi? En mä oikein tiedä. Tää ei oo helppo tehtävä, kun ei oo topparit. Rashford on supersat ehdottomasti, se on kova pelaaja. Musa, Pacea tarjoaa loistavaa. Mut joo. Mennäänkö me tällä nyt sitten? Trap vai Viviano? Ennemmin Viviano mun mielestä. Trap kuinka pitkä? Se on 6'2", Viviano 6'5". Joo. Viviano saa olla meidän veskan, otetaan Felipe Anderson vielä penkille. Koska Jorgensen pois. Kai me mennään tällaisella. Tää on nyt meidän ehkä huonoin pakettiskuad ikinä. Ainakin hyvin lähelle sitä pääsee. Koska yleensä mulla on yksi tai kaksi pelipakkaa, mihin mulla ei niinku tarjota pelaajaa. Yleensä sekin on niinku kapteenilla, mut nyt mulla ei oo toppareita. Okei, mä voisin valita tota noin niin joo. Toi Portugalin topparin, mut sit taas ei siitäkään tulisi oikein yhtään mitään, että kyllä haluan pitää kuitenkin tän Suarezin täällä, koska se on ainoa toivo niinku tehdä maaleja tyyliin. Joten tällä mennään, otetaan manageria täältä, sen mä saan valita minkä tahansa, mistä liikasta meillä on eniten Bundesliga, taitaa olla fiksuin, boostais tai eniten pelaaja, eli Bundesliga manageri, joka löytyy ainakin tosta, Jorge Jesus. Ja nyt on 60 chemistry, 80 rating. Voi että. Onpa huikee. Ja tällä pelataan yksi peli ykkös divarissa. Mä pistän parastani, mutta en tiedä mihin se riittää. Joka tapauksessa päivän vastustaja saapuu tässä. Jes, ja tän näköistä jengiä tulee vastaan. Eli ei mikään kaikkein paras tiimi, totta parempi kuin meillä, mutta ei mikään supermeta, mutta on tota base-version deko. Wilsonin informia, Jesusia, Dele Alia, Modricia, Alpaa, Atspi, Bakayoko, Bayi. Valencia ja De Gea, no siis on toi silleen niinku kova tiimi verrattuna mun tiimiin, mutta lähinnä toi, että Modric ja Alba, varsinkin Modric vähän ehkä randomisti tungettu tohon, mutta joo, kukin tyylillään plus Dekon base-versio on muista yksi huonoimmista ikoneista, mitä pelissä on. Silti, koska mä menis tähän mun jengiin, joo, siis ihan vaikka Kemin boostaina, jos ei mitään muuta, mutta tota noin, niin ei se mikään hirveen niinku spesiaalikoni oo. Ja nyt kun mä tän sanon, niin musta tuntuu, että se tekee mua vastaan maalin tänään, sanokaa mun sanoneen tää, niinku jotenkin vaan sellainen fiilis, että se tyyli heittää varmaan parikin häkkiä. No, saa nähdä miten käy. Tosin mulla ei topparita ole, joten ei oo hirveesti luottoa myöskään mun puolustukseen.
Sehän oli nopeeta. Hetkone. Mä jotenkin venasin sitä paitsiovihellystä, mutta sitä ei vaan koskaan tullu. Vaan te... Ei herra, ei. Nyt tää kuulostaa jotain niinku... Mä olisin niinku... Tai tekisin tää tahallaan. Että deko iskis heti. Hei. 2 minuuttia ja deko iskee. Okei. Okay. Ja se otti vielä dekon vaihtoonkin ja Sebastian Giovinkon ja Prince Boatenkin tulee sinne. Eli varmasti on molempien totsit varmaan päkännyt ne. Veikkaisin noista Guaranteed Most Consistent Packeista. Ei välttämättä, mutta näin aika moni on tehnyt kuitenkin. Ei... Noin aika deko itse kahtamaalle, se voi sanoa varmasti. Siis se käytti dekoa vaan niinku chemistry-pelaajana. Ja se tekee silti mua vastaan maali, just kun mä vähän niinku ns. Mollasin sitä. Mut sit taas mä kyllä sanoin samaan lauseeseen heti, että mulla ei luottu mun puolustukseen ja mitään tällaista, mut ei näin voi tapahtua. Tästä tasoitus, kyllä, näin se homma toimii. Alle sitten minun saa pelottu tilanne 1-1. Ainakin maaleja on tulossa tänään alun perusteella. Oe, Cordoba, kattokaa Cordobaa. Cordoba, äijähän on ihan liekeissä. Alle 70 shooting, älkää huijatko EA. Statsit valehtelee, alle 10 minsaa ja Cordoba iskenyt 2 maalia shokki alun jälkeen. Mä päästin heti maalin, jotenkin fiilis pesisellä niinku meh, mitä tässä nyt tapahtuu. Ja kattokaa Cordoba, äijällä on 90 strength. Mä päästä heittää sitten agility ja balanstuskin on kovinkaan korkeat, jotenkin vaan fiilis, koska tämmönen niinku iso kaveri ja tälleen. Mut niin vaan äijä driplailee niinku, ihan kun olis jotain niinku keiloja noi kaikki pelaajat. Pujottelukeppejä, bang bang bang. Ja sen jälkeen varma viimeistely. On se vaan kova. Hei äijät, tehkää Bundesliga-tiimi ja ostakaa Cordoba. Se toimii, näköjään. Ehkä mun taktiikka oli tehdä niin huono tiimi, että vastustaja rupeaa nauramaan alkuun, sit vielä päästää 1 maali, sit se ei keskity ollenkaan, ja sit mä käytän sitä hyödykseni ja isken muutamat maalit. Konopliankka, ei sentään 3. vetomme putkeen. Ei, Wilson, äijä heittää pallon katsomoon. Siis tää mun taktiikka toimii. No sen pelaajat on ihan shokissa, kun ne näki mun tiimin ja mä päästin heti maalin. Sit ne ei tiedä enää mitä tehdä. Ne ei enää pysty keskittymään peliin pitkiin aikoihin, kun mä teinkin 2 nopeita maalia. Siis tää oli tämmönen niinku joku... En mä tiedä miksi tätä taktiikkaa kutsuis, mutta toimiva taktiikka se ainakin on. Ja taas mennään, Brahimi kuljettaa. Driplaa poika driplaa. Jos onnistuu Cordoba, se onnistuu myöskin sulta. Tosin nyt meinataan menettää pallo Alballe, mutta Brahimi hoitaa loppuun asti. Syöttö oli vähän heikko, mutta tulee kuitenkin Raul Garcialle perille asti. Paulinho, tavoitellaan sieltä Brahimia. Okei, Harit Brahimille takaisin. Otetaanko vetoa kohta vai syötetäänkö edelleen? Jatketaan rakentamista rauhassa. Suores pallossa ja 3-1. Voi että! Tämähän on yllättävänkin OP-tiimi. Inform Suores, meidän kapteeni, viimeistelee päivän 3. Giovinco painaa laitaa. Se on nopea kaveri, mutta Vivian hoitaa kuin hoitaakin. Meidän Vivian on ollut parempi kuin ton Deha ihan reilusti. Et Vivian on ottanut pari oikeasti hyvääkin torjuntaa. Nyt Harit pallossa Stepanenkolle. Tehdään vielä 4 puoliaikataukoa. Maistuisi kyllä erittäin mainosti. Prosinski sinne Cordoballe. Cordoballe hattua kenties. Suores, nyt menetetään pahas paikkaa. Koska tää mun puolustus on niinku yhtä reikäjuusto. Ja vastassa Wilson ja Jesus ja Giovinco sun muut pace hirmut, niin se on vähän hankalaa puolustaa. Nyt kuitenkin hoidetaan ihan puhtaasti. Ja ihan just eka puolella myöskin päättynyt, ehkä päättyy tähän hyökkäykseen, vai päästäänkö vielä kertaalleen ylöspäin. Katsotaas, ei kuulu puhallusta, joten joo, okei, se oli ihan puhdas, joten päättyisikö se kohta kenties siitä? Nyt se varmaan päättyy, vai vieläkö mennään kerran? Vielä mennään kerran, Cordoba, nyt se hattu, driplaa poika, driplaa, sulla on sitä taitoa etukulmasta, se oli ehkä vähän turhankin. Cheeky yritys, mut joo, mennään puolikataulle 3-1, että se on tosi tyytyväinen. Nopeita noin statsipiin näyttää, mä vähän skippasin siinä, mutta kuitenkin tässä näin. Eli joo, tuolla on enemmän vetoja aavistuksen kuin mulla taas hyvinvointi pallohallinta. Et joo, samanlaista peliä, vaan ollaan viimeistelty varsin hyvin kuitenkin paikkamme ja näin, vaikka toi vikapaikka olisi voinut tehdä maalinkin, mutta se ei ollut mikään paras, mutta muuten on todella tyytyväinen tulokseen. Suores, ai vitsit, ei me tällä kertaa kuitenkaan. 4-1 olisi ollut niinku viimeinen niitti. No otetaan tästä kulmasta se maalista haltuun, jos ei muuten onnistu. Elikkä, okei, no se meni vähän minne sattuu, mutta Stepanenko pallossa, Prosinski, sieltä haetaan Garcia, nyt Garcia, oi vitsit, siinä Cordoba, siinä Bai pääsee nopeasti katkomaan. Nyt vaan hoidetaan tää vastahyökkäys, tää hoidetaan nyt kunnialla, hyvä, Paulinho astuu esiin siinä ja nappaa pallon, Brahimi, Suores, suojaa poika, suojaa, pikku atspisää selän takana, ruikuttamassa, se oli vähän tyhmästi autettu dummy,
Ihan vaan sen takia menetin pallon ja se ei ollut fiksu pallon menetys, nimittäin Jesus. Miten se Jesus noin vahvaa ja onnistuukin sitten 3-2. Voi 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 voi. Vai oliko se Wilson vai Jesus? Katsotaan. Oli se Jesus, joo. Joo. Eli. No, nyt vaan tarkkana. Ai. Jesus. Pilatko sä nyt meidän unelmat? Ei tän näin pitänyt mennä. Eka mun piti niinku... Mä tulin tähän matsiin tyyliin häviämään. Jo hyvä asenne, mut siis silleen mä päästin heti maaliin. Sitten tää Timmu heräs, teki 3 maalia. Ja nyt se tekee 3-3. Mitä täällä tapahtuu? Jesus, lopeta. Sä oot liian hyvä. Nyt äijät. Tehän 4-3. Vaikeuksien kautta voittaa menetä heti pallon. Nyt oikeesti ollaan tarkkana kuin porkkana. Se ekan kerran tepsinyt, mut nyt oikeesti. Ei, sieltä tulee lisää. Meinaa tulla lisää. Nyt herätys. Ei oo monta minuuttia aikaa, mutta... Se Cordoba haluaa... Ai niin, mä en tehnyt mitään vaihtojaka. No, turha niitä oikeastaan tässä enää tehdä, mutta mä nyt pyysin jo paussia, niin jos mä ehdin vielä tässä, niin mä otan Rashfordia kentälle. Mä jotenkin niin kun unohdin vaihdot täysin. Olisi niitä voinut totta kai tehdä vähän freshia voimaa kentälle, mutta se nyt jäi. Se nyt jäi vähän viime tinkaan, mutta Suores! Nyt siitä ei jähi vetämään ennen kuin Valencia pääsee siihen väliin. Se oli pienestä kiinni. Mut joo, niin kun näitä äijät on ihan piipussa ja ihmekä, että ei ole nyt sun tokalla puolella niin hyvä. Otetaan Musa CM-ksi. Hei, meillä oli ennen Harit, sekin on laituri CM, joten ei se huonomminkaan voi mennä. Cordoba saa pysyä, Rashfordia ja kun on laituri Niangia myöskin CM-ksi. Näillä mennään. Ehkä fiksummat vaihdot, mutta mitä väliä. Ei ole paljon enää aikaa. Ja siihen päättyikin sitten peli. Ei riittänyt rahkeet 3 pisteeseen, vaan 3-3 päättyy. Sorruin joo, mutta en mä tiedä. Voin pistää syyksi omat pelitaitoni ja mun puolustuksen, koska puolustus oli oikeasti aika hirveä. Ja siis pelana mua vastasovapela ei ollut mikään älyttömän hyvä silleen. Mutta en kuitenkaan tänään pystynyt voittoon. Olisi pitänyt tehdä vaihtoja aikaisemmin. Siinä mä mokasin kyllä todellakin, että en tehnyt niitä vaihtoja aikaisemmin. En päässyt niin kuin nauttimaan tuoreista pelaajista. Mut silti, ihan mielenkiintoinen pakettiskuad-jakso. Säilit sasankoopäkki oli aika roskaa, sitä mä odotin enemmän, mutta ei tällä kertaa tullut totsia tai mitään. Mitä mainitsemisen arvosta ja myöskin pakettiskuad niin kuin tiiminä ei ollut mikään erikoisen hyvä. Mutta tulos oli ihan ok, et ei kuitenkaan häviö ainakaan. Mut silti. Voitto olisi ollut se ideaali tilanne, totta kai. Päätellään kuitenkin tämä video tähän, että jos sä diikkasit, kai myöskin tykkäsit. Tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Ja tässä versi myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt video kuvauksesta alhaalta. Se ois moro!